ja Simo sytyttää juhlallisesti kynttilän. 35 vuotta ja Simo puhaltaa ja toivoo jotakin. Toivoo hienoja taikatemppuja teiltä. Jos te puhallatte, katsokaa mitä tapahtuu, ykakoo nyt. Taikurin hihaan menee näkymätön kuminauha. Sitä ei voi nähdä, mutta se on siinä. Se imaisee liinan niin nopeasti taikurin hihaan, että silmä ei voi edes nähdä sitä. Oh, se on minun hihassa. Ja arvoisa yleisö, nyt voidaan jatkaa seuraava. Nyt tämä temppu yllätti minutkin. 1 + 1 = 2. Päin. 2 + 1 = 3. Onneksi sammutin sen sekunnissa. Ajatellaan! Lumiukko! Se on täällä! Tästä valita. Ei, nämä toimii aina. Taikurin muotoilupallot. Saat valita vaalean sininen tai vaalean punainen. Otat kumman tahansa täysin vapaasti, ihan kumman haluat. Ihan vapaasti saat valita, ihan kumman vain haluat ottaa. Mä saan ottaa. Puhalla sinne, minä puhallan tänne. Me saadaan 2 pitkää palloa ykakoodit. Näin me saimme 2 upeaa palloa. Laita pallon solmu, nosta korkealle ilmaan ja huiskuta pitkällä pallolla. Mä et muistanut puhalta. Ei se mitään, ei se mitään. Saat tästä puolet, ole hyvä. Pidä 2 kädellä palloa. Ja sä... Simo soussa epelleillä. Minä otan tämän nyt, otan sen, mutta et pelleile, kun pidän hyvää. Kristi sanoi, että pölyhuiska ei saa pölyttyä sillä aikaa, kun sitä ei käytetä, niin me pannaan se tämmöiseen töttörö. Minusta siinä ei ole mitään taikaa. Tää rapisee! Se ei ole tyhjä. Se piti olla tyhjä. Älkää peljätkö. Kummituksia ei ole olemassa. On. Mitä? Ette kyllä pelottele mua nyt enempää. Minä katson, onko täällä kummituksia. Ei täällä mitään ole. Se oli väärinpäin. Näinpä. Oi ei. Meidän on ihan pakko avata kaikki ovet. Täällä nyt on jotakin. Mikä tämä on? Tämä on! Tämähän on minun käsi! Sinäkö siellä rapisit? Ei, oli silloin sinun kädessä. Ei niin olikin. Mutta jos se on näkymätön, silloin se on kummitus. Meidän pitää taikoa se ehdeksi. Ja me tiedetään, mikä on oikea taikasana. Eikö tiedetäkin? Oletteko valmiina? Ei vielä. Jokeri! Pokeri! Pop! Se on jo puolessa välissä. Uudestaan. Jokeri! Pokeri! Box! Vielä kerran! Hyvä! Hyvä! Ah, se on täällä! Se on täällä! Kummitus! Ei!